Oikein paljon tervetuloa seuraamaan ODGC 2023 kärkikortin finaalikierrosta. Mun nimi on Juuso Leikola ja mulla on täällä selostuskopissa mukana Tapio Lokki. Terve vaan. Täällä ollaan ensimmäistä kertaa ikinä selostamassa molemmat, että älkää nyt kommenteissa heti sitten sanoko, jos menee jotain pieleen. Ja tosiaan video on tehty yhteistyössä ja kisa on tehty yhteistyössä UPSin ja Powergripin kanssa. Tässä on meidän ensimmäinen kilpailija Emil Kähkönen, joka on heittänyt 10 alle, tuli kuuma 10 alle ekalla kierroksella. Hän opiskelee tosiaan arkkitehtuuria tuolla Artsin puolella. Toisena ensimmäisen kierroksen jälkeen on Joonas Kohonen, ensimmäisen vuoden automaation ja robotiikan opiskelija. Ensimmäistä kertaa pelaamassa ODGC:ssä. Ja ainoa kärkikortista, joka pelasi, jolla oli bogi ekalla kierroksella. Sitten meillä on Matias Södersved, Computer Science, eli tietotekniikkaa. Ja hänkin pelasi aika kovan 8 alle ekalla kierroksella. Ja viimeisenä sitten kärkikortissa on allekirjoittanut, opiskellut 1990-luvulla Otaniemessä, nyt on ollut 11 vuotta professorina täällä jo. Ja Friba on takana 8 vuotta, PDG lisäsi vuodesta 2017 lähtien. Ja tässä olisi meidän top 10 ensimmäisen kierroksen jälkeen, eli siellä on näiden 4 lisäksi Miika Rissanen heittänyt 7 alle, Akseli Myllö 7 alle, Kristian. Itsekin on näköjään päässyt tuohon, en tiedä miten sitten Viljami oli ja Aarokin löytyi sieltä vielä. Eli aika tasasta on heti kärkikortin takana. No niin, tässä olisi meidän väylä numero 1, eli tällainen lyhyt, luultavasti putteriheitto hyvin tämmöisessä idyllisessä otaniemeläisessä maisemassa täällä Amfin kupeessa, eli eipä tämä luultavasti meidän kärkikortille kauheasti ongelmia tuota. No niin, ensimmäisenä Emil tässä heittää. Tässä oikeastaan vaikeutena oli ainoastaan, että se pitää olla määrämittainen, ettei saa heittää tuonne taka-auttiin. Niin, se on OB aika lähellä tuota koria kyllä, takana. Emil laittaa tuohon rinkiin aika mukavasti. Se on siinä aivan missä pitääkin. Tässä piti jonkin verran kanssa odotella noita kävelijöitä siinä nähdään juuri, että vähän saattoi peli mennä semmoiseksi rikkonaiseksi täällä. Oli kiireistä. Ja Joonaksen heitto tulee sieltä Oi. ja lähelle auttia. Tuossa oli itse asiassa aika hyvä, koska nythän se on ihan siinä melkein nostolla, mutta todella lähellä auttia myös. Oli aika vaarallisen näköinen heitto, mutta lopputulos erittäin hyvä. Jaha. Matiaksella jää vähän matalaksi, se jää tuohon reunaan ja siitä ei oikein. Itsellä ei hakemaan tuommoista pientä hysseä tuohon noin. Menee pikkasen liian suoraksi toi putteri, mutta näppärästi tuleekin tuolta puun toiselta puolelta tuohon aution rajalle. Ja hyvälle puttipaikalle. Oikein hyviä heittoja. Matiaksella on vähän pidempi putti, mutta kaikki muut on kyllä ihan ringissä. Joo, ja tuossa nyt ei kannata ehkä yrittää, kun siinä on se autti niin lähellä takana. Joo, kyllä ihan fiksusti pelata. Nyt on kuitenkin ensimmäinen väylä tässä viimeisellä kierroksella. Kyllä, ensimmäiset jännä putit, mutta meni sisään. Sitten Joonas suunnilleen samanlainen. Sinne kohtuullisen ylös, mutta varmasti sisällä. Ja katsojille tiedoksi, jos ihmettelette näitä tuplaputteja ikään kuin, niin se on tämmöinen niin kuin esitystekninen asia. Meidän grafiikka ei tuon nopeammaksi tuosta nyt tällä kertaa vääntynyt, niin joskus pitää laittaa 2 puttia, kun meillä on, kameramiehillä oli kans aika herkkä toi viipasin, että ne lopetti tosi nopeasti tuon kuvaamisen. Kyllä, eli 3 pirkkoa ja 1 paari tähän ensimmäiseen väylään kärkikortin arvoisesti. Sitten on kakkosväylä, tuommoinen 70 metriä. Tässä oli itse asiassa aika kova tuuli tuolta oikealta, mitä ei näy tässä videossa, koska tämä on eri päivänä kuvattu. Eli lähinnä on hysseheitto, mutta se tuuli teki siinä vähän tepposensa. Se ei näy itse asiassa tässä, se näkyy vasta kun ollaan tuolla korin lähellä, niin se tuuli. Ja tässä näkyy, että saattaa napata kiekkoon. Kato, aika hyvä osuma. Pysähtyi. Kyllä, pysähtyi tuohon oksaan. Näppärä heitto, kyllä. Tässäkin oli muuten näitä kävelijöitä. Tämä oli varmaan se kaikista ruuhkaisin väylä. Mutta ihan yllättävän niin kuin hyvin pärjättiin tänäkin vuonna. Joonas heittää vähän tuollaisen korkeamman ja siinä itse asiassa tuuli voi napata, mutta siinä oli tarpeeksi leveyttä. Eipä tuosta kauheasti paremmaksi voi laittaa. Ei. Täydellinen heitto. Ja sitten Tapio vuorossa.
vähän tämmöistä suorempaa linjaa. Ei ihan ole tarpeeksi leveä. Ei, ja siinä sitten tuuli pääsi vähän ottamaan, nyt meni vähän tuonne vasemmalle liikaa. Että. Se on kuitenkin siinä ihan vielä etäisyyksillä. Matias vuorossa. Taisi olla Matiaksen kuuluisa liekkikiekko. Mä jonkun verran Matiaksen kiekoista tiedän, niin tuo taisi olla liekkikiekko. Se katsotaan, jos sitä näkyy täällä myöhemminkin tänään. Oi. Matias laittaa sieltä kympistä. Luullinen kympissä oli aivan keskelle sitten ei ollut mitään epäilystäkään, että meneekö sisään vai ei. Sitten tulee oma yritys. Tuossa oli aika kova tuuli ja sitten siihen se jäikin, kun ajattelin, että se tuuli nostaa sitä, niin eihän se nostanut mihinkään, niin sehän jäi aivan liian lyhyeksi. Tässä näkyy tuulta vähän. Joo, no nyt näkyy. Joonas on niin lähellä, että se on helppo pirkko siitä. Ja joo, tämä on tämmöistä rutiinihommaa meidän Eemilille. Samoin Emil on kanssa niin lähellä, että siitä niin helppo. Tosin noi korit saattaa joskus tehdä jotakin, mutta onneksi jäi sinne. Korit eivät kyllä ihan kaikki ei ollut semmoista pro-tasoa, mutta se on vaan niin lisähaastetta, kun nämä väylät ei muuten välttämättä niin haastetta. Tämä oli ehkä toisiksi helpoin, jos se ykkönen oli helppo, niin tämä oli myös tämmöinen 55-metrinen hysseheitto kanssa. Tässä oli oikeastaan ainoa vaikeus, että se pitää olla tarpeeksi leveä ja tuolta, ettei se jää tuohon vasemmalla, nyt näkyy tuossa nuo puskat. Muistaakseni kisassa tuo tie tuolla vasemmalla oli myös out of bounds, mutta videossa sitä ei nyt äsken näkynyt, mutta muistaakseni näin sitten kisassa oli. Emilin heitto aivan juureen. Kyllä. Eipä tuosta. Ei sen kummempaa, laittaa sen sinne vaan milliin. Sitten vuorossa Joonas. Vähän korkeampi heitto. Oi kun tipahti. Joo, ehkä siinäkin vähän tuulisia. Menee pikkasen tonne taakse, mutta ihan hyvällä puttipaikalla tuosta silti. Kun menee jotenkin vähän kyykkyyn varmaan tai astuu vasemmalle, niin eiköhän siitäkin ihan putin saa. Kyllä. Matias. Nyt on sisällä. Nyt on sisäkaan. Ja se jäi tonne puskaan näkee. Et siinä oli just oikeastaan tämän vaikeus oli ainoastaan, että jos jää liian lyhyeksi, niin sit sä oot aika vaikeassa paikassa tuolla puskassa. Ei kyllä, uskallan väittää, että tuolta ei kyllä puttia laiteta. Ei. Tämä oli mun mielestä sen verran lähellä, että oli helpompi heittää paikaltaan kuin vauhdilla. Joo, kyllä jos paikaltaan heitto löytyy, niin täällä sitä pystyy kyllä niin kuin väläyttämään. Ja siihen niin rinkiin johonkin 7 metriä. Tässä näkee just, että aika hirveä Matias on varmaan ringissä, mutta se on niin hankalassa paikassa, että siitä ei oikein niin kuin pysty heittämään. Ei. Komea putti Joonaksen. Joonas napauttaa sisään. Ja samoin Tapio laittaa. Itse varmasti tuolla lailla vauhdilla putataan. Ei ole niin kuin sitten epäilystäkään, että mihin se kiekko on menossa. Näin se täytyy tässä tehdä. Nyt 3 väylää pelattu ja kärkikortin arvoisesti jokaisesta 3 birdiä ja 1 paari. Kyllä. Kuten olettaa saattaa, niin kärkikortti on kyllä, se on kyllä taitava. Tässä on tämmöinen väylä, mikä periaatteessa on, tässä on tosi matala toi. Tässä on oksat roikkuu niin alhaalla. Tämä ei ollut hirveän pitkä, joku 54 metriä, mutta tuosta suora heitto pitää heittää itse asiassa aika lujaa, jos heittää tuosta välistä. Se on niin matala, muuten se jää tuohon ruohikkoon. Tuo ruoho oli vielä semmoista, että se ei liukunut siinä yhtään. Niinpä melkein kaikki heittää tuolta. Tuolta meni melkein katon, meni oikeastaan tuon katon yli. No tämä ei kyllä ollut ratasuunnittelijan idea tässä väylässä, mutta... Ei, mutta sinne se kolahti tuonne takapuuhun ja jäi sinne ja hyvälle puttipaikalle. Ja tuleeko toinen? Tulee toinen sieltä. Toinen putke, sama reitti. Sama aika. Tässä on ollut aiempina vuosina tupla mando tuossa jossain noissa puissa. Se on ehkä olisi paikallaan sitten ensi itsekin tuolta, mutta tällä kertaa oli vähän leveäksi tuohon seinään, mutta siitä kimpos onneksi sisälle hienosti, että ei ihan jäänyt auttiin. Sehän on oma laitos, niin kyllä, haittaa, jos vähän osuu. Omaa seinää. Niin, omaa seinää. Ja Matias lähtee tästä välistä, mutta tästä just nähdään, että jos se jää pikkasen liian matalaksi, niin sitten se jää tonne aika kauaksi. Että se pitää heittää todella lujaa matalana. Nyt on sitten pitkä puttia tarjolla. Yritystä. Ei huono. Ei, näytti aika hyvältä tuoltakin, mutta meni pikkasen ohi. Korkeus oli hyvä. Matiaksella samanlainen. Jo ei sekään aivan mennyt. Hyviä runeja.
Jaha, Joonaksellakaan ei ole mikään niinku... Ei, Joonas on vähän tuolla jossain itsestään 8 selvä. metrissä, että kun se osui tuonne takapuuhun, niin se meni vasta tuolta. Ja sieltä jää Pikkasen alarautaa. Emil on sitten sen verran lähellä, että Kyllä. näin se käy. Ja tässä pitää muuten mainostaa, että tuo koriahan on siis AFKin pystyttämä ja sijaitsee tuolla Ossinlammen hujakoilla, eli sinne vaan kesällä ja no ihan milloin vaan, niin voi mennä harjoittelemaan tosiaan tuota puttaamista, että se on ihan kiinteästi siinä se kori. Ja tässä ne, jotka ei tunne Otaniemeä niin hyvin, niin 2 ekaa väylää oli siis tuossa Alvari-aukiolla ja nyt nämä kaksi seuraavaa väylää on ollut tässä Ossinlammen ympäristössä. Sitten mennäänkin tuonne tien yli tuonne rannan viereen ja siellä on tämmöinen 80-metrinen aika suora, ei mikään ihan hirveä metsäpilli, mutta ei se nyt ihan hirveän leveäkään ollut. Piti olla aika suora heitto ilman mitään isoa loppufeidiä, että pääsee tonne. Nyt on jo 80 metriä matkaa, että tässä piti jo vähän heittääkin. Joo, nyt on varmaankin jonkunnäköistä driveria, paitsi näyttäisi olevan Emilillä kyllä joku tommonen. Mahtaako olla putteri jopa? Emil taisi heittää midaria, että tähän väylädraivereita ja midareita. Tähän mennessä on melkein heitetty midareita kaikki, tai puttereita, mutta tässä oli sitten väyliksiä jo kehissä. Tuli aika aikainen osuma tuossa Emilillä, mutta kyllä se Joo. kuitenkin meni jonnekin varmaan 30 metriin. Joonaksen kiekko tuli aika hyvin. Ui, siinä oli tommonen ace-runi melkeinpä Joonakselta. Seuraavana. Mulla on kädessä TL, eli tommonen väylädraiveri. Komeasti näytti lähtevän. Ja no eipä tuosta kauheasti paremmin voi. Sisään voi tietysti aina heittää. Kyllä. Matias laittaa aika samanlaisen. Taitaa tulla tuo ihan Joo, korin toi. juureen myös. Komeita heittoja kyllä. Eli Emille vähän lipsahti tänne oikealle ja osui Yllättävän puuhun. pitkälle tuli kuitenkin. Joo. Tämähän on ihan vielä... Mutta oli varmaan 15 metriä matkaa tosta vielä, että ja niinpä Ui. sitten ei ihan osu koriin. Joo, hyvä yritys kuitenkin. Sitten on Joonaksen vuoro. Ihan rauhassa täytyy ottaa. Kaikki täytyy ottaa kotiin päin. Näin. Kyllä tässä oli aika Siitä. tiukka skaba. Joo, ei ole vielä mitään, ei ole ratkaistu. Se on niin kuin yksi tommonen paari, minkä Emil ottaa, niin joku ottaa saman tien kiinni. Ja näin. Ja viimeisenä Matias tulee vielä. Eli tässä taas 3 pirkkoa ja 1 paari. Se on aika tämmönen hyvä keskiarvo olla. Sillä edellisellä vähän oli 3 paaria ja 1 pirkko. No nyt päästäänkin tänne ehkä mielenkiintoisimmalle väylälle tässä kilpailussa, niin tää on tuolla YTHS:n takametsissä tuolla Niemen Kärjen suunnilla, niin siellä on tämmönen erittäin ahdas metsäpilli, jonka jälkeen on korotettu kori. Joo, tässä oli koko kisassa oli 5 eagleä, eli tämä oli par 4. Ja tuosta pitää tosiaan osua tonne väliin ja sinne osu kameramiestä melkein jalkaan ja se on siellä aika lähellä koria. Meni vähän ohi. Ai. Onneksi. Näittekö ton tuolta? Ei nähty, ei se korjelle nähnyt. Ja tässä meikäläinen on pikkasen leveä ja sitten ollaankin todella syvällä tuolla metsässä. Et tässä, jos ei osu tuohon käppiin, niin sitten on kyllä aika vaikea saada. Nähdäänkö me? Tämähän on rolleri. Joo, Matias heitti hienon sormirolleri ja jos mä ihan väärin muistan, niin se meni läpi tosta. Tuollahan on juuria ja kaikkea, mutta ei kai siinä. Ei. Se oli itse asiassa ihan fiksu peli, että kun tuossa piti päästä tuosta taukosta läpi, niin sit sitä pelasi 3 kyllä aika helposti. Emil näytti hyvältä, mutta johonkin se vähän hidasta. Joo, vähän lyhyt. Joo, tuohon täytyy aika kovaa kyllä heittää, että pääsee tuonne korin. Mä olin tuolla, että mä en nähnyt oikeastaan mitään. Mä päätin vaan, että täysillä upsilla vaan sinne keskelle metsää. Ja se itse asiassa, sieltä se tulee jonnekin 10 suunnilleen. Aikamoisen puskan taakse kuitenkin, mutta se tuli yllättävän hyvin sieltä läpi. Kyllä. Nyt on se liekkikiekko, mistä mä mainitsin. Nyt ei sieltä kyllä se näe. tulee. Oi, siinä. Sieltä se tulee taas melkein kuvaa ja varpaille. Mutta aika lähelle. Ehkä tämän heiton jälkeen kameramies on siirtynyt hieman kauemmas. Tässä näkee, kuinka haastava tämä oli. Emilkin oli niin kuin hyvä osuma siihen rakoon, mutta silti se jäi aika kauaksi tonne. Että
siitä sitten on. Mutta tämä on kuitenkin par 4, eli tuohon on siis ihan niinku nosto birdie kuitenkin. Että... Mä olin tässä jossain 10 ja sieltä tuli aika paljon puskaa edessä ja pikkasen meni ohi. Mutta Joonas on nyt Eagle-putilla aika lähellä, joku varmaan 6-7 metriä. Ei pysy. Mutta ei pysynyt. Korit teki teppu, se osui ehkä pikkasen oikealle, niin se ei sitten pysynyt siitä, putos siitä sitten vielä korialla. Matias laittaa ihan tuosta yläpannan kautta. Kyllä. Hienosti saatiin. Mulla on jo paariputti sitten, kun mä kävin sieltä sen metsän kautta. Tiukka keskittyminen. Ja siellä on. Näin. Hienosti. Mä voisin tähän vielä shoutouttata nämä Eaglet, mitä täällä oli. Eli ensimmäisellä kierroksella Oliver Nash ja Tapio Lokki on tähän laittanut sen Eaglen. Sitten toisella kierroksella oli Kristian Keinänen, Miika Rissanen ja Juuso Mäkinen. Ja siellä vielä Joonas laittaa birdin sisään. Kyllä, sitten oli tämmönen vaan 46 metriä, mutta oli aika kapea toi, mistä pitää päästä tuonne, jos heittää tuonne parkkikselle, niin se on OB:lla. Ja sitten tää kori oli itse asiassa aika syvällä tuolla, tästä on ehkä vähän vaikea. No, se oli varmaan 10 metriä tosta tiestä melkein. Saattaa olla vähän syvemmällä kuin tuossa kuvissa oli. Mä luulen, että oli, koska se oli varmaan 10 metriä. Tässä on itse asiassa Joonaksella aivan täydellinen tohon noin, ja sitten siitä skipillä tonne kori alle. Toi oli ehkä niinku paras heitto, mitä mä olin tähän, tai aivan mitä mä näin tähän. Skippiheitto. Kyllä. Tää ei ole mikään itsestäänselvä, vaikka tää on näin lyhyt, koska jos on tuolla vasemmalla, niin sieltä on aika hankala saada jopa se paaris. Matias heittää kanssa vähän korkeamman, mutta sinne se menee korin aivan juuri lähelle. Emil mallailee siellä. Kyllä. Tää on hyvä tää Emilin tyyli, niin tietää heti aina, mihin kulmaan kiekko on lähdössä. Kyllä. Siinä tässä just, että se jää vähän lyhyeksi, niin sitten se jää tuon sisämutkaan. Meni siitä läpi kuitenkin, joo. Ei joku 5 metriä ehkä tuosta, 6. Sitten mulla on metodi kädessä. Ja se on taas pikkasen leveä, niin se menee tuonne takapuskaan ja sinne jäi. Ai että. Se on todella tiheätä toi, että jos tonne meni niinku 30 senttiä tonne puskaan. Sitten mä oon tuolla tommosella Lisoten trikkisotti paikassa ja mä ajattelin, että piti panna niin paljon voimaa, että se pääsee sieltä, että jos se osuu noin oksiin, niin se meni yli. Pikkasen yli. Emilillä on samanlainen, vähän lähempää. Ja se ai. Pitää heittää alhaalta ylös, niin se yläpantaan kolahti. Että ei ollut, se on aika hankala heittää tuolta ihan maasta. Joo. Nämä kaverit on jo sen verran lähellä, että tämä pitäisi olla ihan nostolla. Näin. Helpon näköistä on kyllä kärkikortille tää touhu. Ja näin. Sieltä toinen bird. Ja Emilillä ja Tapiolla on tässä tämmöiset nostot vielä. Täytyy tästä nyt ehkä vähän vielä keskittyä. Tuosta pitää jo sen verran, että ei heitä ohi, mutta ei se nyt yleensä ohi mene. Siitä se meni. Vaatimattomasti. Ei se nyt yleensä ohi tosta mene. Niin. Nyt on etuseiska pelattu. Tässä näkyisi vähän tuloksia, eli Emil on yhä kärki sijalla ja Joonas 2 ja Matias 3 ja Akseli Myllö on kiilannut sinne Viljamin kanssa myös 3. tasatilanteeseen ja Tapio on pudonnut listalta näköjään kokonaan, vaikka 10 oli, 10 alle oli. 10 alle, että mä olin tuossa T9. Nähdään, kuulkaa sitten takaysin puolella.